vähän muutosta aamun suunnitelmiin, kun Velkavesin kylässä on ollut jonkinnäköinen ampumavälikohtaus. Mahdollisesti loukkaantuneitakin. Eli käydään tsekkaamassa tilanne. Hypätkähän kaikki kyytiin. The boss, that shot him. All he wanted was to be left alone. Why don't they understand? All right, calm down. Jamo, kato miten sä pystyt auttaa. Anna mä hoidan. Okay, now what actually happened here? Communists. They came here looking for people to join them. I told you before that they would come, but you wouldn't listen. Had an argument, he didn't like them and told them to leave. One of them pulled a gun and shot at him, but fortunately the bullet only hit his leg. People came running outside, so they ran quickly. I'm sorry, sir, but unfortunately, there isn't much of evidence of who they were and what they really were doing here. We can't do anything about it. We can't pursue them in a case like this. No, se on valmis. Ei tuo kuvan pintahaava. Taisi olla vissiin aika paska ampujansa. Okei. Palataan takaisin ja ilmoitetaan päällikölle. Tätä enempää me ei voida nyt täällä tehdä. Kolmospartio, jatketaan matkaa. Tulkaahan kaikki kyytiin.
Oudon hiljaista. Ei minkäänlaista liikettä. Ei, ei! Suojaan! Ei herra jumala, mitä siviilejä. Ottakaa radiosta ja kysykää toimintaohjeita. Siviili ammattu, yhdessä mahdollisesti perusopimuksen joukkoja. Kolmospartio kutsuu johtokeskusta. Lähestymme velkavesiä, siviili ammattu kylän laidalla ja kylässä mahdollisesti puolisopimuksen joukkoja. Pyydämme toimintaohjeita. Kolmospartio, lähetämme toisen partion paikalle. Odottakaa asemissanne. Lähettäkää kylää varoen, lupaa ampua vain mikäli teitä kohti ammutaan. Älkää missään tapauksessa ampua, ei teitä uhata. Mitähän pirua täällä oikein tapahtuu? Kyllä saa arvioida tilannetta yhtään. Täältä ei ainakaan näe ketään. Jos meihin aseella osoitellaan, niin ei jäädä odottamaan sitä luotia. Nyt ei epäröidä, sano ohjeet mitä tahansa. Yksi. Ampujaksi ajoneuvoon. Menkää ajoneuvoon. Miehistä mulle lupa. Maan. Kaikki. Menkää suuntaan. Kello 11.
Una hora después. Miehistökuljetusvaunu. Tilanne ohi. Dos horas después. Tango down. Yksi. Seuratkaa. Yksi.